Come on, Antti! Antti valmistautuu jo. Kyllä! Siellä on tiukka toi ajano, ei vaan lyöntien laskentatiimi. Lähtee. Lähtiköhän liian nopeasti? Vai nyt vaan löysi vettä, ei se osata noin. Ei poista. Hieno lyönti. Se on greenillä. Tekeekö ekan birdi? Ei me pysytä perässä tällä meidän autolla. Se on muuten ongelma. Ajat se täysin. Ajan mulla. Pitäisikö me vähentää painoa tästä autosta? Vähän meni pitkäksi. Taisi olla vähän adrenaliinia. Se oli taas vähän lyhyt. Oi, oi! Tuplo, mut vähän. Vähän ehkä no, harmittava lipautti tuli tossa, joo. Mutta ei se otetaan tässä takaisin se. Ja oli askel on ollut kevyin kaikista ollut. Ihan selkeästi. Kyllä. No. Tinkmä. Joo, niin sanoinko mä siitä tiistä? Ja jäi pitäisikö se käydä hakea tosta? Niin. Mut on kyllä hyvän näköinen juoksu. On, ehdottomasti. Joo. Aika hyvä nimen erikkolaisella. No, ei ole turhaa nyt vedetty kelkkaa. Jäi hyvin rauta seiska tähän. Aina oikealle aukes puun alle. Joo, mutta ei se... Mut tosta pääsee hyvin. Nyt jos teki soppetoinnin, niin olisi ihan... Se olisi kyllä kova. Sitä me vähän tässä toivotaan. Pientä askeluksessa pientä. Kyllä se nyt alkaa vähän hiipua. Joo. Niin mä kuvasin taas ihan väärin. Vois melkein niinku... Stop. Joo. Se oli ihan hyvä. Voi olla, että muutama kilo vois nyt niin olla hyvä, jos olisi pois Antilta, mutta toi paita on kyllä hyvän näköinen. Siinä oli hyvä lypsi. Hyvä Antti! Nyt muuten alkaa painaa. Nyt en laittaisi enää tiitä, koska pallo ei noilla hapoilla, niin ei saa enää tiin päälle. Katsotaan mitä tekee. Joo, hyvä. Fiksu päätös. Hieno lyönti! Nyt on pelimiehen lyönti. Ei oo muuten vasta kuin 4 minuuttia mennyt. Joo. Aika tulee olemaan kova. Kyllä. Ei me edelleenkään pysytä perässä tällä autolla. Vähän jäi doglegin taakse. Noin ja sitten voi laittaa tässä. Tästä tulee vähän kyllä. Nyt on jännää, että löytyykö toinen pallo. Joutuuko se hyökkäämään? Niin, mä en tiedä. Raikka ei että saa vielä pelata. Pitkä
Et se oli hyvä, ihan hyvä lyönti. No nyt hyvin lähtee, mutta... En tiedä, näkyykö vasemmalla vai pitääkö pelaa tuolla toisella. Varmaan pelaa toisella. Päälle. Joo, ei näy tossakaan palloa, niin... Vähän meni pitkäksi. Pitkäksähän tässä pelimuodossa ei kannattaisi lyödä, mutta... Sitä ei ole tos... Valmentajat kerton. Ei. Vähän horjuttaa. Oh, se oli yllättävän hyvä. Ja sit vielä maaliin. Mä menen ottaa hikihaastattelu. No niin, ottaa heti tuoreemmaksi. No niin. Mites meni? Oli vähän mitat hukassa, mutta ihan hyvin meni. Tosi hyvin reenattuna. Helppohan se oli vetää. Tos vikalla niin kakkoslyönti, niin taisi jäädä tuonne vähän, et lähtenyt etsimään. Ei lähtenyt etsiä, mietin, että ei varmaan 2 minuuttia riitä sen löytymiseen. Joo. Mä oon tosi tyytyväinen. Aika noin 4. Ihan hyvä. Aika monta lyöntiä. Joo. Kiitos. Yes, kiitos. Aika vittumaan se 3. lyönti, kun mä mietin, että sippi vois aika paljon järkevämpi kuin se. Niin. Yrittää greenille, mutta ei pysty. Sit sä olit seuraavassa, sä tajusit, että lyödit sit. Niin mä tajusin. Sit mä tein siitä kun 5 lyöntiä sen. Tosi hyvin meni. Hyvää kannustusta. Sieltä kans. Moro, miten meni? Hyvä. Mulla ei menny. Aika monta lyönti. Kuka se oli ennakkosuosikki tänään? No kyllä Sulkanen ehdottomasti, mutta pitää muistaa kyllä se, että hänen tulosta joudutaan pikkasen vielä tarkastamaan. Tänään kävi päivällä jo reenaamassa kisakentällä. Että siinä mielessä vielä vähän tutkitaan asiaa, mutta oli kyllä kova tänään. Hyvä. Ei muuta. Kiitoksia ja hyvää huomista. Kiitos.